Voisi täältä ilmoittaa haarutaan. Ei oikeastaan. Ei ne välttämättä lähde, jos me lähdetään tuolta toisen kautta. Thank you.
kolmas kerran sammaa. Pellas on yhteensä 5 ja tuo puussa on toi 1, niin on ainakin 6 ja tuo kauempaan kukertaa ainakin 2. Ne on varmaan tuolla rajapäin. Kauan. Ihan pimeäseen asti. Ehti joku häiritse, kettu tai haukka tai... Se on pikku kettu. No se voi olla, että se hyvinkin jolkottelee kohtaisesti. Se tuu mahitset, kun mä ei tajua katsoa unta. Sen takia toi yksi on tuo puussa. Aa. Onks urofana? Uroksi, ne on kaikki kuusi. Miten se joutaa tänne jäädistä, kun nämä muut mahtavat? Sillä on sattunut arvo, se on varmaan nuori. No. Ei pärjää kuitenkaan näin. No nyt lähti ylpeä. Mutta ei tulipa. Tulipa vesi. No mennään kauan. Kyllä on yksi lähellä. Mikä ne? No, on se. Oo, on se paljon lähempään kuin... Ei, on se samassa kohdassa, mutta se on vaan... Tässä on vähän... jonkun tömpärän päällä. Mitä on se? Nytti. Häh? Niin.